Pitää mennä nyt. Nämä kaikki kirjaimet pitää mennä. Hei, kuunnella. Mitä? Tässä teidessä. Meinaatko niin? Niin mä osaan. Kokeile. Kattokaa. Laita ne silleen tohon noin, että näkee Mä kaikki. voin tehdä sen. No tuu tekemään sitä, äläkä seiso siinä tumput suorana. Meneekö? Tää menee. Joo, pitää. Sitten se. Ja sitten tää. Sulka. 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 Sulka pitää löytää. Aivan oikein, mutta sulka on myös se taikasana, jolla se arkku saadaan auki. Mutta se on hihkastava tällä torvella, että se kaliseva vartija sen kuulee. Eli sulka on taikasana. Hei, mä sanon sen. Ootko valmiina? Sulka! No niin. Kato nyt siellä on aarteet. Siellä on myös sulka. Hyvä Pyry. Sulka. Ja sulka on se aarre, joka on palautettava. Se on arvokas sulka. Kuka sen uskaltaa ottaa? Minä. Sinäkö? Kyllä mäkin olisin uskaltaa. No kokeile, ottakaa yhdessä. Ei pidä tosta aarreesta. Tästä kiinni. Mennättekö tätä voi mennä kiinni? Hei, otetaan sitä, jos pitää tulla taikasana. Mikä? Jos me ollaan vaarassa. Niin tää on palautettava. Kenen mahtaa olla arvokas sulka? Hei, älytys! Älytys! Merirosvot palaavat! Jättäkää laivoja heti! Hei! Pidä huolta siitä. Ja nyt, pojat, kädet pois taskusta heti. Ja miettikää, mistä päästään suorinta reittiä. Ei sieltä. Ylhäällä hiipivät jo merirosvot, jotka ovat palanneet laivaan. Nyt pitää löytää suorin reitti ulos. Hei, Hei, hei. kattokaa. No mitä katsotaan? Nyt se meni takaisin. Toinen vielä. Ja nyt varovasti hiipimällä kohti luolaa. Menkää samoja jälkiä. Hei, aivan laivan reunaa, ettei kukaan... Laivan reunaa myöten. Ja varovasti, Henrikka, kurkkaat, että onko siellä puolella jo merirosvoja. Varovasti, varovasti. Noniin. Juokse luolan suulle, kipin kapin hiipien ja näytä, onko reitti selvä. Tullaan yksitellen. Noniin, anna mennä. Onko reitti selvä? No näytä. Noniin. Noniin. Tuolta, Sarvi. Mitä? Mitä tuo vetää? No, kuka sen vetää sieltä? Sä oot iso. Mä voin auttaa. Mistä sä, Kristo, ton tiesit? Mä tiesin, kun mä naiseni, niin mä tiesin sen. Aivan noin. Mutta ennen kuin teidät päästän luolaan, sanon, että olette selviytyneet vaativasta tehtävästä hyvin. Te pelastitte arvokkaan kuningattaren sulkakynän. Merten ritari, Kristo. Merten ritari. Vai olet sä Merten kuningatar? Henrikka. Niin, Ja Merten ritari, Pyry. Henrikka, ota tää. Entä miten kävi merirosvojen?